nenä. Säästäkää. Tänään me pelataan nuoret vastaan vanha tietovisa. Joo. Tänään tosiaan tiimit on selkeät. Vanhemmissa edustaa Olli ja Roni. Ja täällä on junnuissa sitten Jackie ja Swaggy. Ennen vanhaa vaan käteltiin. Mä annan teille ensimmäisen tehtävän ennen kuin aletaan pelaamaan, niin keksitte joukkueellenne nimen ja kirjoitatte sen edessä olevaan ne paperiin. Mitä me halutaan? Ei. Voittaa. Me ollaan valmiita. Maksimaalisesti. Max. Win. Etkö saa kova pelaa sudokua? Kyllä. Niin mä oon ristikoita tekee. Niin olisiko se sitten sudoku? No niin, loistavaa. Teillä on nimet nyt joukkueella keksittynä ja päätettynä. Team Sudoku. Miksi sudoku nopeasti, jos kerrot? Mä teen sudokuja. Okei. Okay. Mites Max Win? Mikä on Max Win? Me mietittiin, että mitä me halutaan tänään tehdä, eli voittaa. Mm-hmm. Että millä tavalla. Niin se oli, että maksimaalinen. Joo. Ensimmäinen kierros on 3 kysymystä kummallekin joukkueelle. Ja pisteitä on tarjolla sekä myöskin varastamismahdollisuus. Ensimmäinen kysymys tulee Team Sudokulle. Millaiset housut on flaret? A. Tasaisen leveät farkut. B. Kireät treenipöksyt. Vai C. Punttia kohti levenevät niin sanotut trumpettihousut? No, soittaako mikään noista sulle? No, pakko sanoa nyt, että ei soita. Mulla on oikeesti nyt semmonen villitys, että mä haluisin semmoset vähän niinku cowboy-farkut. Okei, semmoset niinku laajat. Niin, ne vähän laajenee ja on katsellut noita länkkärileffuja. Oh, Jesus Christ! Mikäs sit vois olla vastaus? Soittaako sulla kello? No siis ei soita kello, mutta se trumpetti soittaa. Joku vaihtoehto oli trumpetti. Trumpetti? Eli se? Niin, sillä sitten. Niin sitten kai. Se on oikea vastaus. Se oli siinä. Se monesti se, kun kuuntelee sydäntä, niin sitten se on oikein. Ohojakka. Team Max Vyn. Ensimmäinen kysymys. Mikä on grammari? Onko se ruoan painoa tarkasti mittaava laite, isovanhempien makuuhuone vai levysoitin? No suljetaan se B-net pois. Ja ensimmäinen oli niinku painoa mittaava laite. Ruoan painoa. Mä sanoisin, että se on semmoinen... Se mä sanoisin. Se, levysoitin. Kyllä. Se on oikea vastaus. 1-1. En mä nyt oikein käsitä, että toihan oli ihan helppo. Oli teilläkin aika. Tässä varmaan sitten lämmitellään vielä. Totta. Tää varmaan lähtee kohtaan kisa. Onko tää nyt asiallinen vaate? Mihin? Kertoo tämä uutinen nyt kaikille kansalaisille. No vaihdetaan vaatteet. No, kolmannella y. Kaakko. No niin. Tosiaan meidän uutinen oli se, että Robone, mihin me ollaan menossa? Me ollaan menossa kiertueelle. Kyllä vai. Ei siis pelkästään minä ja Roponen, mutta kaikki toimistopojat lähtee kiertueelle. Bum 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 bum. Ja haluttiin semmoista vaan ilmoittaa, että me halutaan innoittaa just sut mukaan tälle kiertueelle. Meillähän on 8 eri paikkakuntaa, missä me käydään. Löytyy Lahtea, Jyväskylää, Tamperetta, Kajaani, Oulu, Järvenpäätä, Kuopiota. Kuopio löytyy ja Seinäjoki. Meillä on lavashow, meillä on meet and greet, meillä on kaikkea muutakin hienoa. Liput löytyy alhaalta. Käy ostamassa. Ja kannattaa olla nopea, jos haluat varmistaa itsellesi tai ehkä myös sille sun lapsellesi paikan tonne, niin kannattaa olla nyt heti liikenteessä. Kyllä. Pitää kyllä vielä harjoitella tämän puvun niin kuin pitämistä päällä. Mä jotenkin yhtään, mikä mulla tuotkin löytyy? Esiintymislasit. No niin. Kato. Uuno Turhapura. Ja mä lupaan, että Kuopion keikalla mä heitän nämä lasit jollekin yleisössä. Uh-huh. Näillä puheilla videoon. Team Sudoku, jos kaverisi on flabbergasted. Niin miten hän on? Flabbergasted. A. Äimän käkenä. B. Nolattu ihastuksen edessä. Vai C. Pahassa krapulassa. Mulle ekana siis toi flabbergaster. Mulle tuli ekana niin kuin aidosti mieleen flatbreadi. Kato, kun nykyään on hirveän trendikästä ruokakulttuurissa tullut nämä flatbreadit. Niin kuin smashburgeri kanssa. No se on joo. Kaikki litataan. Ilmeisesti, eli sinne sitten voi laittaa erinäköisiä täytteitä. Yleisesti ottaen ne huvittaisi vastaa yhtään mitään. Jonkun takia nykyään joka ikinen sana pitää kääntää englanniksi. Et voi vitsi, mulla on hungry. Pikkuhiljaa vastaukseen, ei ole mikään kiire. No pitäisikö se olla se B, koska nykyään nämä nuoret... Nuorella se testosteroni yhtäkkiä nousee rajusti.
ja sitten tulee näitä ihastuksia, niin sen takia mä sanoisin B. Nolattu ihastuksen edessä. Yes. Onko käynyt nuoruudessa? On käynyt. Ei muista. Eikä puhuta. Tää vastaus on väärin. Siirtyy teille vuoro. Teillä on mahdollisuus puoli pistettä varastaa. Tää oli aika helppo. Niin. Flabbergast. Lausutaan flabbergast. Sori. Eli mikä se vastaus? A, sanoisin. Se kyllä kuulostaa siltä. Eli äimen käkene vai? Se voisi olla ihan... Just näin. Ei tätä tarvitse taas lähteä niinku tommosen oman henkilöhistorian kautta rakentamaan tätä vastausta, kun se voi antaa suoraan. Äimen käkene. Nyt joo. On vaikea sanoa. Oh. Päästään siitä yli, koska mä kerron, että se on oikea vastaus. Eli puoli pistettä varastettiin sieltä. Max Byn. Upea. Kysymys Team Max Bynne. Mikä on 80 lätkä? Onko se A, 80-luvun VIP-korttibaari? Onko se B, 80 kilometriä tunnissa nopeusvaroituskyltti? Vai C, kun saunassa oli 80 astetta lämmintä, niin sai avata juoman? Eli rikottiin 80 lätkä. Onko saman tien semmoista fiilistä? No kun mä unohdin noin kaksi ekaa jo, muistan vaan, että on kolmannen, niin mä en kyllä osaa sanoa tähän mitään muuta kuin, että kolmas voisi olla, mutta... Otetaanko äänestys? Otetaan vaan. Kolmannella se mitä haluat vastata, se kirjain. Okei. Okay. 2, 3. B. B. B eli nopeuskyltti vai? Kyllä, se on just näin. Se on oikea vastaus. Ja nytkö ne sitten meni sitten johtoon? Seuraava kysymys tulee Team Sudokulle, olkaapa nyt tarkkana. Kun joku kysyy, haluutko sä spinnaa? Mitä sulta kysytään? Haluatko pyörähtää ympäri? B. Haluatko tulla sisäpyörätunnelle? Vai C. Haluatko sutia renkailla? Serkun tyttö harrastaa sitä spinningiä. Niin se voisi olla kyllä se. Joo. Mites mulla tuli mieleen, kato, kun tää suomenruotsi, niin sehän siitä ammennetaan tavallaan puheeseen sitä slangia, niin mulla tuli mieleen ekana spennata. Ja silloin aikanaanhan niin muistan, kun kysyttiin, että spennaaks sä, eli pelkääks sä mua. Mut sitähän nyt ei ollut tossa vaihtoehtona. Voidaanko lisätä vaihtoehtoa? Ei, koska se oli spinnaa se sana. Nykyäänhän niin kuin, millä ne tilaa niitä voltilla niitä vaatteita kotiin? Mites olisi vastaus nyt? Vastaus. Niin Zalandostahan ne nykyään tilaa paljon vaatteita. Niin, pikamuoti. Mä vanhenen tän videoaikana siis vuoden. No mennäänkö sillä aalla? Toisaalta mä sanoin viimeksi, ja se oli väärin, niin sano sä nyt se viimeinen sana. Okei, mä voin päättää tän. Otetaan A. Eli kun kysyt, haluutko spinnaa, niin se tarkoittaa teidän mielestä, että haluatko pyörähtää ympäri. Ei oo väärä vastaus, vaan se on oikein! Typerä juttu. En tykkää yhtään. En tiedä kuka on, eikä kiinnostakaan. Seuraava kysymys on Team Max Win. Sanoinko nyt oikein? Nyt yes. Oikein. No niin. Yes, päästään samalle aaltopituudelle teidän kanssa. Mikä on NMT:n ja GSM:n ero? Toinen on e-urheilujoukkue ja toinen teknologiayritys. Toinen on analoginen ja toinen digitaalinen puhelinverkko. Vai se, toinen on lohkoketjuteknologiaa ja toinen on kryptovaluutta. Mikäs se oli? NMT. NMT. Ja GSM. Kultainen nuoruus. NMT, kun mulla on aika intuitio taas. Ja kun GSM, niin se on puhelinverkko. Kyllä. Ei paljon markka-aikana silloin niin kyselty mitään bitcoineja. Mikäs se B oli? B oli, että toinen on analoginen ja toinen digitaalinen puhelinverkko. Mutta analoginenhan sehän on niinku fyysinen. Niin, onko se sitten vanha semmoinen niinku johto? Eikö niin, totta. Joo. Kyllähän se on, sehän on se. Se on B. B. Se on B. Vastaus on oikein. Max Win. Tuliko yllätyksenä? Ei tullut. Ensimmäinen kierros ei taputeltu. Yllättävä sovussa ollaan menty. Pistetilanne. Team Sudok 2 pistettä. Team Max Win 3,5 pistettä. Te olette 1,5 pistettä kuulee johdossa. Ja... No mut hei, plussalla. Nyt siirrytään sitten toisen kierroksen pariin. Ja toisella kierroksella on mahdollisuus varastaa, mutta tällä kertaa varastuksesta saa täyden pisteen. Tällä kierroksella ei ole vaihtoehtoja. Ja ensimmäinen kysymys tulee Max Win -joukkueelle. Millä toisella termillä tunnetaan hashtag? Taas kerran käännetty englannista suomeksi, ei kun suomesta englanniksi. Siis onko tämä nyt niinku, vieläkin englannin kielen alueella vai? Kun sä sanot hashtag, niin puhutko sä englantia vai puhutko sä, sanot sä vaan hashtag? Paina hashtagi tuohon. Onko tämä niinku vastaus suomeksi vai englanniksi? Suomeksi. Okei, tiedät sitä.
Hashtag. Musta tuntuu, että mä tiedän. Oikein, anna tulla. Mä sanoisin, että se olisi risuaita. Totta, sehän on se. Onko teillä vastaus? Me vastataan risuaita. Tää on niin zoomer-boomer juttu. Mumma on Facebookista tuttu. Mä en hyväksy, se on väärin. Mitä? Teillä on mahdollisuus karastaa. Sähän oot siellä Twitterissä. Kyllä joo. Onko tuttu? Mielipiteet on omia, niin siellä ihan haluan tässäkin tuoda ilmi. Nyt ei spekulointia, vaan nyt ihan vaan kun varastetaan, niin se on nopea kierros. Mun mielestä se on vaan se hashtag, eikä niinku siis oo muuta. Swaggy. Siitäkin ne puhuu. Hei nyt, älkää kusko mun kysymysten päälle, ihan oikeesti. No sanotaan sitten, siis hevosaita. He sanoo siis risuaita, ja sä sanot nyt hevosaita. Kumpaa sä haluat pitää siellä aidan sisäpuolella? Hevosia vai risuja? Molemmat on vääriä vastauksia. Risuaita, merkki. Hashtag. Aihe tunniste. Mitä? Kyllä. Kouluun. Kysymys Team Sudokulle. Äsken ei pisteitä jaettu. Mitä tarkoittaa kirjaimet GN? GM on ainakin General Motors. Mistä on lyhenne GN? Mä oon laitellut Veikalle snappeja ja puoliikaa niistä en ymmärrä, mutta tän mä suunnilleen jo tiedän, mitä se voisi tarkoittaa, koska yleensä nää tulee aina siinä 11 jälkeen illalla. GN. Niin mä sanoisin, että se tulee niin kuin englannista. Ja se olisi niin kuin good night. Kyllä tuossa on ihan logiikkaa, kun noi puhuu nykyään pelkkää englantia. Ja voit tavallaan niin kuin allekirjoittaa tän. Mutta minkä takia ne ei laita sitten vaan HY? Hyvää yötä. Niin. Mikä oli siis vastaus nyt? Te olette spekuloineet vähän ohi. Haista sinä hapan kaali. Nyt voidaan tähän väliin yksi high five. Kyllä me nyt vastataan tähän se good night. Good night. Good night. Good night. Vastaus good night on oikein. Hyvä. Tämä me tiedät. Yksi piste tulee sinne. Kysymys Team Max Vinille. Kenen kappale on hetki lyö? Ei, siis rehellisesti. No, ei kyllä mitään hajua. I don't gotta sniff. You need to sniff harder. Mä sanoisin, että tää on bright, eli kirka. Me vastataan kirka. Älä etä roikku. Kirka on oikea vastaus. Onnea. Kiitos. Banger. Mullahan on tuo kasetilla. Mulla on siis klamydia. Klamydian tota levy, niin sitten kasetilta löytyy kirka. Kasetilta kirka ja paperilta kuppa. Että helpon sai nyt pojat. Mitä tarkoittaa dupe? Dupe. Taas kerran puhutaan varmaan sitä himputin englantia. Onko siellä yhtään suomenkielistä kysymystä? Tämähän oli suomesta kysymys. Kaikkia nykynuoret haluaa dubettaa. Ja dubsteppiä kuuntelee. Voisiko näiden vastausten pohjalta rakentaa kaavan? Eli jos haluat kuunnella dubsteppiä sieltä netistä, niin sitten sä vähän dubetat. Mä en siis jälleen kerran tiedä. Mä uskon, että meillä on tässä nyt du ja pe. Mikä se du on? Saksaks se on sinä. Mikä tuli nyt äkkiä mieleen vaan, niin kun tää doppelgängeri. Nyt sä puhut mulle ihan hebreaa. Eli kato, kun mä oon niinku kuullut kuitenkin näitä nuorten juttuja. Doppelgängeri on tämmönen niinku ihan kaksone. Dupe, onko se niinku tämmönen, että se on ihan sun joku veli, joo, broidi. Joo. Tavallaan niinku läheinen, joku läheinen äijä. Joo. Eli mitä tarkoittaa? Dupe on läheinen. Doppelgängeri. Se on hyvä veikkaus. Se ei ole oikein. Vuoro tulee sinne. Mä annan sulle puheenvuoro. Mikä on dupe? Mä en tiedä, haluatko mä sanoa tätä. Taitaa pojat pitkittää, kun tietää, että sedällä on pieni rakko. Mikä on dupe? 10 sekuntia. Kaksoisolento. Väärännös. Vastataan väärännös. Väärännös. Joo, se on. Ei ole kauhean kaukana. Mut ei se oikein vastaus ole. Dupe on duplication, eli kopio. Niinhän me sanottiin. Siis mekin sanottiin. Doppelganger, kopio. Kaksoisolento ei ole kopio. No onhan se. Dupe voi olla myös paperista kopio. Jos sulla on paperi ja sä otat siitä toisen paperi, niin sehän nimi on doppelganger. Mutta teidän vastaus oli läheinen ja teillä väärännös, joten ei mua kiinnosta, mitä te ootte siinä välissä spekuloinut. Homma meni nyt näin. Saatte meidän kaikki pisteet, jos tiedätte, että mikä on snifti. No, muna hiki. Aika lähellä. Snifti is nuts. No lähellä. Lähellä se on. Lähellä. Lähellä, koska sun pitäisi pitänyt nuukkaista kiviä. Ollaanko me tiukoilla tässä pelissä? Miksi sä otit hänen päästään kiinni? Mut saatiinko nyt piste? Sähän halusit ihan vapaaehtoisen. Joo, se oli ihan nimenomaan se vaan, että halusit ihan vapaaehtoisen. En missään nimessä. Ei missään olisi tuomari sanonut, että lisäpiste olisi nuukit täällä toisten kiviä. Suomen kielellä selkeällä sano äsken, että lisäpiste, jos mä haistan niitä
pähkinöitä. Niin, mutta se olisi pitänyt olla niinku, tiedätkö, raakaa. Haistoinko mä nyt hänen... Se on vähän niinku, että saisit ostanut keräkaalin ja saisit sniffastu sitä niinku kuorien päältä. Eihän se nyt silleen niinku. Hei, musta tehtiin nyt meemi. Niin tehtiin. Mikä on meemi? Ja me ei saatu edes pisteen pistettä. Ei, mutta sait elämyksen. Tää et tiedä, tuon taivaallista tästä elämästä. Max Win joukkueelle nyt seuraava kysymys. Kenen hitti biisi? Tää on nyt musiikkialueella. No. On Mamma Mia. On helppoja. Siitä on vaikka siis... kuinka monta trap-remixiä ja mitä. Pitäisikö me antaa nää noille? Musta tuntuu, että nää ei edes tiedä. Kato nyt nää. Kyllä jos vaimo vie restoranttia, niin kyllä se Mamma Mia on aika usein. Mamma Rosa, tarkoititko? Mamma Mia se pizza. Niin. Me vastataan tähän ruotsalainen bändi ABBA. Se on jo oikein vastaus. Sinne tuli piste. Onko Team Sudoku kuunnellut ABBAa? Vai kuuleeko enää mitään? Taisi nukahtaa toi toinen. Juu. Team Sudoku, viimeinen kysymys tällä kierroksella. Mitä tarkoittaa? Riz. Satit nyt tänne niin sanotut nokoset, niin sitten pyörii sitten paremmin hoksottimet. Kyllä toi vähän kuulostaa siltä, että kerrotaan jollekin sun kaverille, että on nälkä ja voit sä käydä hakemaan vähän rizziä. Riisiä. Riisikana. Riisikakku. Riisikakku on myös hyvä vaihtoehto. Siihen vähän tuota, laittaa vähän voita ja oltermannia. Tää ei ole mikään ruoka tai mikään, vaan mä sanon, että on niin kuin... Että saat aika riis. Aaaa. Mä annan semmosen vinkin. Tiedäksä mitä? Kielimiehiä ollaan. Rits. Sehän on niinku rikas englanniksi. Sä oot aika rich, eli... Rizzler. Rich. Mm. Eli tota... Niinku, sulla on niinku niin sanotusti tuohta taskussa. Mikä teidän vastas oli? Rits tarkoittaa rikkautta. Sä oot aika rikas. Eikö tosta tule mitään käytön rangaistusta? Niin. Mä oon haistanut hänen palleja. Ja nyt hän heittää tölkilläkin, niin tuota... Rits ei ole rikas, eikä rikkaus. Vastausvuoro tulee tänne, että voitte siirtyä aika hyvään pohtoon. Sehän on niinku hurmata. Niin on, mutta Riz hän tulee sanasta charisma. Niin voisiko tässä olla nyt se yksi sana, mitä haetaan? Mut kun ei tiedä taas, mitä toi sekopää tuomari on kirjoittanut sinne omaan lappuunsa. Vastataanko me se? Joo, vastataan vaan. Joo. Oikea vastaus on hurmata, mutta karismaattinen. Tulitte siis aika jyvällä siinä, että tuomari on aika tiukka nyt tänään. Mä sanoisin, että mä annan puolikkaan pisteen. Puolikkaan? Miksi Ronja katsomaan noin syyllistävästi? Tuottaja huutaa, että ne vastasivat täysin oikein vastauksen. Puhu nyt juontajana meille puoli pistettä. Ne kaksi sanaa, mitä mä hain, oli charmikas ja vetovoimainen. Charmikas? Eihän se olisi sana suomen kielessä. Charm. Saatte puolikkaan pisteen. Tää on just tätä. Tää siis riistetään nuorilta opiskelijoilta. Ensin pisteet täällä ja sitten opintotuki. Ja jos mun naama on tällä hetkellä oikeesti meidän pääministeri, niin mä en enää tuu näille videoille. Toinen kierros on päättynyt. Max Win, 6 pistettä. 6. Ja Team Sudoku, 3 pistettä. Eteenpäin on menty. Nyt mennään kolmannelle kierrokselle ja siihen me tarvii vähän tuotteita niin sanotusti. Nyt ei kysytä kysymyksiä, vaan selvitetään, minkälaisia nämä asiat ovat, mitä asioita täältä löytyy ja mihin niitä käytetään. Mä arvostan kyllä isosti, jos siellä jengi tietää, mitä nämä on. Oho. Tällä kierroksella oikeasta vastauksesta saa 2 kokonaista pistettä. Eli nyt aletaan vähän niin sanotusti kirimään, mikäli näin tämä homma menee. Ensimmäinen tuote tulee Team Sudokulle. Se tulee tässä. Joo. Tulee mieleen ihan, että tuote, mikä löytyy rautakaupasta. Meillä kun on tehtiin remonttia ja sitten tuli se vesivahinko, niin laitettiin siihen niinku tavallaan kylppärin lattian niinku siihen rimaan laitettiin semmoset pari tällaista. Ihan kakkosnelosella. Kakkosnelosta. Mä tunnistan, että toi on 3D-printattu, koska kaveri Erkki käydään samalla saunavuorolla tiistaisiin. Onks Erkki 3D-printattu myöskin? Erkki on vähän semmonen ikinuori. Ja se hankki semmosen printeri ja mä annoin sille A4, että voit sä printtaa tää. Ja se sanoi, että ei kun se tekee 3D. Niin tää voi olla nyt joku navetta. Niin, että sä oot sitä mieltä, että se ei oo mikään tämmönen rakennustarvike. En mä usko, kato, koska mä oon käynyt navetassa. Ja tosta kun mennään sisään, lehmät on tuolla vasemmalla ja oikealla. Niin, että se olisi semmoinen miniatyyri niin kuin navetta. Miniatyyri navetta. Ootas, nyt tuli liian vai... Eli mitä? Musta tuntuu, että meidän vastaus on väärä. Mikä on siis miniatyyri? Eli se on semmoinen pienoiskoon malli. 3D-printattu miniatyyri navetta. Okei, onko tää nyt final answer? Joo.
Mä annan siitä täydet 2 pistettä, koska se on siis 3D-random-esine, mikä ei tarkoita mitään, mutta se, että se on 3D-tuote, niin mä annan oikein vastauksen 2 pistettä siitä. Ei oo totta. Kyllä. Ei ole kyllä todellista. Siis tuolla ei ole mitään käyttistä. Ei. Eli siis se, että he tajus sen, että heillä ei ole niinku 2D-paperi, vaan heillä on 3D-esine kädessä, niin... Joo. Niin seniorit sai siitä tänään sitten täydet pisteet. Siis totta on 2 pistettä. joo. Hei, te pääsitte tutustumaan teidän ensimmäiseen esineeseen ja se on tällainen. Mä oon itse asiassa nähnyt tällaisen joskus aikaisemmin. Sä oot nähnyt tämmöisen. Eli tässä on tämmöinen kivi. MMV lukee kiven kyljessä. Tiedän mikä toi on. Tämähän on muovia. Oikein. 1 piste. Ja se on 3D. Toinen piste. Tää on metallia. 3. piste. Oi, selkä kyllä antaa periksi. Mä oon nähnyt tällaisen joskus aikaisemmin. Siis tää menee... Älä kerro. Ei voi. Et sä voi ottaa tommoista esinettä tänne. Miks sä haistat sitä? Haiseeko kalalta? Haisee vähän oudolta. Mä tiedän mikä se on. Just toi on silleen, että sun tekis kyllä mieli toi jonnekin tunkee. No mihin se tungetaan? Sun p-seeseen. Onko se viimeinen vastaus? Hei! Se on kun sä laitat pihalle, terassille, ton sen, mikä se on se, ei se lakana, mut se pöytäliina. Ja ettei tuuli ota sitä kiinni, niin sä laitat tommoset siihen kulmiin. Mikä on vika vastaus? Paino. Paino. Se on väärä vastaus. Ryöstö tulee tänne. Saako saatte kosketella? Tuleeko sulla tästä nyt heti mieleen? MMV. Nuoriso ei osaa enää lukea, niin en huomannut, että tässä on lukee, mikä tämä on. Vanhuksilta on mennyt muisti. Mulla nyt on aika vahva luotto, mikä tässä siis oikeasti on. Huolestuttavaa, että ei tosiaan niin kuin nuoret miehet vielä tienneet, mutta kun kalaa käsitellään, perataan, fileroidaan, kädet saattaa haista kalalta. Tässä on nyt semmoinen tuote, jota hierotaan sitten käsienpesun jälkeen käsiin. Kalanhaju lähtee. Eli tuote on? Kalanhajukarkotin. Onko oikein nimi tuotteelle? Kalanhajukarkotin. Ei haise kala. Oikein vastaus on siis terässaippua, joka käytetään kalan hajun poistamiseen. No halataan nyt kerran vuodessa. Tiimi Sudoku, totitte äsken 2 pistettä ja teille ilmaantuu seuraava mahdollisuus siihen mennään. Teidän toinen tuote on tässä. No mutta. Tulee muistoja. Kyllä. Oli yksi veljenpoika suussa. Se halusi olla kissa. No sehän on aika nykypäivää. Voi olla ihan mitä vaan haluaa. No tolle mä en kyllä kerta kaikkiaan muuta käyttötarkoitusta keksi. Että selkeästi se päähän menee. Miau miau. Mä näkisin, että tää on tämmönen moderni cosplay-tuote. Vastaus on väärin. Ja nyt on teilläkin mahdollisuus 2 pistettä ottaa oikeasta vastauksesta. Vähän niinku käsinukke, mut sit sä voit sun kaverin kanssa pistää sekin sun peukalo tonne. Tää on vähän niinku, että sä pelaat peukkupainia, mut skineillä. Kyllä nykyään kaikissa peleissä on skinejä. Mitä mä nyt näen tän, niin tää on joku suoja käsille. Voisiko tää olla tiedäkö joku patalappu? Mikä se on lopullinen? Paljon spekulaatioa. Yksi vastaus. Patalappu. Patalappu. Joo. Hyvää spekulaatiota molemmilta joukkueilta. Kumpikaan ei kyllä nyt oikeeseen osunut. Tää on niinku keppihevosen korvan lämmitin. Pitäähän se totta kai. Joo. Tästä nyt ei pisteitä valitettavasti kummallekaan joukkueelle tullut, mutta Team Max Win. Seuraava tuote. Tulee tässä. Onko mun vanha puhelin? Tää on tämmönen mittari. Mitäs siellä lukee pohjassa? Petrix 222 1.5V Daemon 253. Ai että, muistan kun tuli markkinoille. Tosta. Joo. Saako Googlea käyttää tässä? Tää on kyllä niin vanha tuote, että täältä ei tuu mitään tuloksia tähän. Nyt jos sä sit googlaat ton vielä. Mulla tuli mieleen joku tommonen vanha Nintendo. Kaksoiskalvoliitoskone. Joo, 70 vuonna tää on tehty. Ei oo oikea vastaus valitettavasti. Tää on niin korrupta. Tässä on niinku vanhat valtionmiehet tässä rivissä. Just näin. Kaverit ei lukenut tuota päältä. Hähnel Kolmatic. Nyt täytyy kertoa. Mähän kun nostin sen huuliharpun. Mm-hmm. Hähnelhän on se merkki siinä. Eli tää on joku soitin. Kyllä. Onko se viritin? Kato, sillä voidaan virittää soitin. Tää on uusi malli, mä en ihan tiedä tarkalleen miten tää joo, ei ihan rauhassa voit sitä katsoa. Sehän on muuttunut tossa vuosina. Mikä se on tai mihin sitä käytetään? Merkki puhuttelee Made in Germany, eli Saksassa tehty. Ja Saksassahan tehdään hyvää musiikkia. Onko se metronomi? Mennään metronomilla. Metronomi. Tietääkö kumpikaan joukkue, että mikä on kaitafilmi? Onhan sitä katsottu. Kyllä. Täällä on siis akkupaikat.
Ja tätä laitetta on käytetty kaitafilmin kelaamiseen. Määhän vein ne aina vaan tuohon liikkeeseen. Niin, eihän tota sitten nähnyt silleen normikuluttaja. Ei nähnyt jo tota. Tästä ei nyt pisteitä valitettavasti kummallekaan joukkueelle tullut, mutta edelleenkin erittäin tiukalla erolla jatketaan. Ja Team Sudoku, teille tulee nyt kolmas tuote, mitä te pääsette tutkimaan. Ja ne on nämä kaksi. No niin. Eikö sitten about täältä näyttänyt siellä Kevinin haarojen välissä? Niin, mä pidin silmiä kiinni. Tämähän on muovia. Sanotaan se nyt ääneen. Tää on muovia. Kaikki asiat, jotka on tehty muovista pilalla. Hei! Okei, okay. Haluatko sä, että mä kerron mikä tää on? No kerro mikä se on. Kuorsaatko sä yöllä? Kyllä kuorsaan. Tää on just sulle. Eli tavallaan kun tää laitetaan tähän, jengi tekee sitä nykyään, että ne teippaa ton suun kiinni. Joo. Jos kuorsaa. Niin tää on niinku sille semmonen niinku vasta. Okei. Okay. Mutta siis... Mitäs analyysiin? Tämähän on siis uniapneaan käytettävä lääkinnällinen apuväline. Ja mihin noi silmät perustuu sitten? Näyttää hassulta. Okei. Okay. No, se on valitettavasti väärä vastaus. Okei. Okay. No mä nyt rikoin tai jos oli. Ja tää on vähän märkä, kun mulla toi nokka vähän vuotaa. Niin... Joo. Mulla tuli ekana mieleen, että toi menee tiiäks, niin kuin autoon siihen peilin ympärille. Tämä on ehkä niin kuin ystävällisempi tapa näyttää. Totta. Mikä se teidän analyysi, niin päästään eteenpäin? Viimeinen vastaus meillä on lastenlelu. Joo, lastenlelu. Uniapnea tuote se oli, mä sanon. Jotta te saisitte pisteet, niin mä vaadin tarkemman vastauksen. Muovinen lastenlelu. Just näin. Millainen se käyttö on? Hauska. Vielä tarkempi. Nyt on jo aika spesifi. Ei, meidän vastaus on hauska, vihreä sekä punainen, muovinen lastenlelu. Yhden pisteen saatte. Nyt mä pyydän meidän tuottaja-avustaja Ronjaa näyttämään, että näin. Hapsi, toi... Hapsiaine. Sen? Hapsiaine. Joo, no on niinku tommosia hyttysiä. Onko tää niinku nykyajan tämmönen käpylehmä? Joo. Kato, kun nykyään ei saa käpyjäkään enää kerätä. Ai, se on tullut siitä se muutos. Joo. On kyllä ihan iloinen nähdessäni, että ne meni sormiin. Kommentoikaahan kaikki nykynuoret alle, mikä on teidän lempi hapsiaine? Te siis keksitte, että se on värikäs lelu. Ja saitte pisteen siitä. Ja saitte pisteen. Viimeinen tuot menee Team Sudokulle. Okei. Okay. Ei kun tämähän menee, sori, teille. Mä mietinkin, että nyt on liian helppo. Eli jos pitäisi miettiä, tämähän on lyöntiväline. Mm. Tällä lyödään. Kyllä. Haluatko kokeilla tonne? Onko vapaaehtoisia? En tiedä. Tällä lyödään siis, tällä voi lyödä kalaa. Mm. Kun sä käyt kalastamassa, että kalalta pitää saada taju, niin täällä sä vedät tosta ja tsuf. Veikka, arvo mitä yhteistä on tolla esineellä ja sulla. No. Molemmat on täys nuijia. Mut onks tää nuija? Toi oli hyvä. Onks tää nuija? Katsotaan kuka on nuija. Me vastataan nuija. Jos tää on nuija, sä olet väärässä, joka tekee susta nuija. Ja pellen. Kyllä, juurikin näin. Silloin toi sun vitsi on ihan mitätön ja sä oot ihan pelle. Mitä sä sillä niinku, mihin? Ei nyt oo mitään, että mitä, mihin, mikä se on? Sä voit on täällä akata ja tehdä perunamuussia, sä voit lyödä kissaa täällä, ihan mitä tahansa. Mä olisin toivonut, että saisit sun ensimmäisen analyysin jälkeen pitänyt turpas kiinni, koska oikea vastaus on perunamuussa, ja se on oikea vastaus! Mut mä annan sit käydyt pisteet. Onneksi olkoon. Team Sudoku, 7 pistettä. Ja Team Max Win, 9 pistettä, eli 2 pistettä olette edellä, mutta kaikki voi muuttua vielä. Viimeisessä kierroksessa me kuunnellaan musiikkia. Me kuunnellaan pieniä pätkiä joillekin tutuista kappaleista, joillekin tuntemattomista kappaleista. Ja pitäisi osata kertoa, että mikä on artistin nimi ja mikä on biisin nimi. Ensimmäinen näyte tulee tässä. Mun vanhoja kuvia mietin, että miten mä olin noin iloinen nykyään. Autotunehan siinä tuli. Sehän on, eikö se ole aika uusi tämmönen ilmiö? Niin, se tuli joskus siinä 2010 eteenpäin, jokainen artisti laulaa sen läpi. Olen käynyt salilla. Okei, okay. Ja siellä sitten radio rock on aika usein päällä. Ja
tämänkin kuullut. Okei. Ja artistin kyllä voin tässä nimetä. No. Ja sehän on tää Sexman. Mut tiedäksä sitä biisin nimeä? En, mutta jos nyt mietitään, niin nykynuoren maailmankuva on aika ohut. Kapea. Se miettii vaan muutama asiaa. On energiajuomat, on raha, on naiset. Meillä on nyt kolme vaihtoehtoa, mistä se laulaa. Totta. Nyt etetään biisin nimeä eikä kategoriaa. Sex Man on koukus energiajuomaa. Sex man. Kyseinen artistihan katsoo siis toimistopoikien videoita. Ja sen takia mua tässä hävettääkin tosi paljon. Mä annan yhden pisteen. Mistä se tulee? Biisin nimestä vai? Sex Man ja Sex Man on tarpeeksi lähellä. Mitä? Sanot Sex Man? Mä oon tosi, Max, mä oon tosi pahoillani, mutta tällä kertaa se menee niin. Mä annan nyt. Eikö sun nimenomaan pitäisi olla antamatta, jos susta tuntuu ikä pahalta Maxin puolesta? Mikä on kappaleen nimi, saatte varastaa. Jesus Christ. Ei ole kappaleen nimi siinä. Ehkä tulevaisuudessa. Biisin nimihän on tää, toi energiajuoma oli hyvä haku. Mutta biisin nimi on Hulluus saa mut huutamaan. Se on oikea vastaus, eli monemmille siis yksi piste nyt tältä kierrokselta. Seuraava biisi Team Maxwinille tulee tässä. Oi, oi. Ja me ei saatu sanoja tähän näin. Ei. Toi oli mun soittoääni, kun oli polyfonialaiset vielä. Mä oon ite enemmän rockimiehiä. Biisin nimi on tuo Rakastuin mä luuseriin. Joo. Ja artisti on tuo TikTok. Kappaleen nimi on oikein. No niin. Artisti on väärin. Aha. Sanoisinko 3-2-1 sama? Joo. 3-2-1. Nylon B. En tunne. Et tunne? Kyllä tässä vähän semmonen luolamiehen vaisto potkii. Että Nylon Beat. Mä uskon, että se on se. Nylon Beat on oikein. Eli yksi piste tuli nyt samalla tavalla jakaantui nyt sitten tää. Mä olin jotenkin sekoittanut. Seuraava kappale Team Sudokulle. Vähän kuulosti nuorelta Samuli Edelmanilta. Myös samaan aikaan mulla tuli se, sä tiedät sen linja-autossa biisi. Kyllä. Yksi väsynyt matkustaja oli samanlainen äänensä. Asiaan liittymätön juttu, mutta mulla on ihan hirveän kuuma tää takki päällä. Mulla on hirveä vessaa täällä. No vastataan sitten vaikka kuumaha ja vessahätä on biisin nimi. Te kusette niinku jokaisen artistin päälle täällä. Ihan kirjaimellisesti. Kuumaa ja vessahätä. Mä oon vähän täällä. Kuuma on oikein, vessahätä on väärin. Hetkonen, menikö toi oikein? Saatiin piste. Mä vaan sanoin, että mulla oli kuuma. Voi, elikkä suomennettuna moottoritie. Se on väärin. Eli yksi piste tuli nyt teille tästä ja ei enempää ole jaossa. Mikä oli oikea vastaus? Tuho Aisti, eli ihan tuoretta musiikkia. Maxwin, teidän toinen kappale tulee tässä. Ja pidetään hauskaa. Joo. Sanoja toivoitte, sanoja saitte. Mutta sanattomaksi vetää. Levoton tuhkimo on biisin nimi ja artisti on tuo onko se sit Eppu Normaali? Se on Eppu Normaali, Levoton tuhkimo. Biisin nimi on oikein. Artisti on väärin. Ja varastusmahdollisuus tulee. Tatuointi löytyy takapuolestakin. Sitten olisi aika nolo, jos menee väärin. Haluutsä, että mä vielä vilkasen? Jes, se on. No, Olli on nyt nuolassut kiviä ja kurkannut taakse. Dingo. Dingo on oikein. Eli molemmille yksi piste ja tiukkaa tekee. Eppu Normaali. Voi herra, jestas kaikkea sitä. Sanotaan, että oli aika Eppu epänormaali vastaus. Ja levottoman huono vastaus. Boom. Viimeinen kierros. Ja mua jännittää tosi paljon. Koska mä uskon, että mä tiedän, miten tästä tulee käymään. Team Sudoku. Nyt on äärimmäisen tärkeät pisteet.
todella tärkeät pisteet. Joten kuunnelkaa ja nauttikaa. Teidän viimeinen kappale tulee tässä. No kiitos kysymästä. Eiköhän tästä voi kompyy. Kuulitko semmoista kohinaa? Kyllä, ne lisää joka musiikkiin nykyään sitä. Niin lisää. Ennen vanhaa, kun sitä tuli niin kuin aidosti, niin nyt yritetään jäljentää, niin. Jolloin se on aika semmoista, joku sanos feikkiä. Teen näistä. On tänä vuonna julkaistu. Ja mähän en oikein 2000-luvun jälkeen niin muuta kuunnellut kuin rockia. Joo, mä oon kyllä radiota vahvasti kuunnellut, mutta lähinnä sitä nostalgiaa. Ei oo tää tullut siellä. Viimeisin pop naislaulaja, minkä mä muistan, on Katri Helena. Sitten on se Paula Vesala. Totta. Se, mikä se bändi, se TMNT. TMNT. Niin se. Oliko? Mutta Paula Vesala, Katri Helena. Sanotaanko, että artisti on Paula Vesala ja kappale on Katri Helena. Toisaalta biisissä sanottiin, että oliko tämä tässä. Mä en enää muista. En mäkään ihan tarkkaan. Kuulitteko ihan tarkkaan nyt, mitä siinä sanottiin? Kuunnellaan vielä kerran. Kuunnellaan kerran vielä. Siis... Joo, älä pyös kysy. No kiitos kysymästä, eiköhän tästä vai kun pyykit pesemättä. Pyykit pesemättä. Totta, on joku pyykinpesuyhteistyö tuohon leivattu mukaan. Niin, se on mennyt silleen kaupalliseksi. No, hei. Katri Helena, siivouspäivä. Siivouspäivä. Katri Helena on meidän vastaus. Molemmat on valitettavasti väärin. Mutta kaikki on vielä mahdollista. Teidän varastusvuoro. Okei, tiedätkö yhtään? Mulla on haisu artistista, mä näin tänään TikTokissa. Okei, mä hyvä. Sanoisin, että artisti on B. Ei tässä ollut vaihtoehtoja. Se on se nimi. Tää on niin sekavat nämä säännöt. Tää on, niin sanotko, että on niinku sekavaa ja on vaikeeta pelata tätä peliä. No ihan, tiedätkö, pitäis vaihtaa toinen vaihte. Ei kun nyt ihan rauhakseen seisot siinä, sulle mitään hätää. Mikä oli artisti ja mikä biisin nimi? Joo. B. Ja... Tai sitten se Sara B. Sara B. Joo. Mä en tiedä, onko ne sama vai eri artisti. Otetaan se toinen niistä. Joo. Kappaleen nimi, kun siinä oli jotain kysymästä. Pyykit pesemättä. Niin. Otetaanko se? Siis Sara B, pyykit pesemättä. Niin, ja teillä oli mikä siivouspäivä. Joo. Sanotaanko se? Me sanotaan Sara B, pyykit pesemättä. Jos Sara B ikinä teet kappaleen nimen pyykit pesemättä, niin jätä tekemättä. Sara B ei ole artisti, ei ole myöskään B artisti. Jaha. TikTokissa nähnyt, niin meinasin jo nielasta väärään kurkkuun, että saat oikein vastauksen. Kyseessä on TikTokissa erittäin paljon trendaava kappale. Artisti on Elli May. Ja kappaleen nimi on Mitä kuuluu, kun siinä vähän kysyttiin. Kiitos kysymästä, niin oli just kysytty, että mitä kuuluu. Mm-hmm. Nyt on tilanne se, että kumpikaan ei saanut pisteitä. Meillä on enää yksi kappale, joka tulee siis Team Max Winille. Jos te tiedätte edes artistin tai biisin nimen, te voitatte. Mikäli sikäli kumpaakaan ei löydy oikein ja te tiedätte molemmat, te voitatte. Vika biisi tulee tässä. Olisiko rockia vihdoin? Onhan sitä odotettu. Ei ole kyllä 80-luvulla toi biisi soinut, mä sanon. Riittikö meille yksi? Riitti, jompikumpi. Biisin nimi on... Se on Jäätelökesä. Onko se artisti? Ei tarvi. Ei se tarvi. Artisti on Jukka Poika. Molemmat väärin. Teille. Nyt jos te saatte molemmat oikein, niin te voitatte tämän pelin, please. Tästä kesää loma voi alkaa. Laulappa sitä vähän. Nyt voi halkoa hakkaa. Ei vittu. Biisi on kyllä, sen mä sanon, se on kesä alkaa. Ei kyllä oo. Se on kesä alkaa. Ei ole. Vaan se on Mikä kesä. Mikä kesä? Niin. Mikä kesä ja Valvomon biisi. No silloin oltiin juhannuksena, kuultiin tää, niin... Ritva laulo niin, että koko järvi kaikki. Mikä kesä ja Valvomo on teidän veikkaus? Ja teillä oli siis mahdollisuus, eks niin, okei, älkää käyttäkö Kevinin kameraa. Mahdollisuus siis voittaa tää tietämällä edes jompikumpi. Ja Veikka sanoi, että Jäätelökesä on oikein. Kesähän siihen vahvasti liittyy.
Olli veikkasi, että milloin kesäloma alkaa. Se oli vain yleinen kysymys. Ah. Valvomo ja mikä kesä on täysin oikea vastaus. Ja Team Sudoku on voittanut tämän kilpailun. Kyllä! Ei ole totta. Kaikkien aikojen nousu. Sä tiesit. Kyllä, kyllä. Mä olin ihan varma, että se on kesä alkaa. Vaimon lempparibiisi. Hei, vaikka ei ole itsenäisyyspäivä, niin voidaanko? Tähän oli ihan rigged. Tehän se. Tämä on nyt toka kerta sitten vuoteen. Niin. Tässä nähdään, että elämänkokemus puhuu. Saiko tästä nyt jonkun risteily? Viro. Haluatko sitten siis jonkun risteily? Saatte Saimaan risteily. Sisämaan. Kyllä se Sisämaan risteilykin toimii. Joo, voititte sellaisen. Loistavaa. Mä oon tosi yllättynyt lopputuloksesta ja tavallaan myöskin vähän pettynyt, mutta en tiedä miten katsojat sun mielestä. Voittiko oikea joukkue ja tiesitkö yhtä paljon kuin he? Ja musta tykätä tästä videosta. Se on meille tosi tärkeää. Onko sulla muulla vielä toi?